Morjesta! Tervetuloa Easoftin huikeen agenttialustan launchiin. Tätä on odotettu tosi pitkään. Me on tehty tosi paljon töitä tän eteen. Ja tää tulee mullistamaan rakennus, remontti, talotekniikka ja kiinteistöalojen toiminnanohjauksen. Ja kannattaa kuunnella tarkkaan, mitä tulee. Tää tulee muuttamaan myös sun arkipäivää, jos toimit näillä aloilla. Mä annan ensimmäiseksi puheenvuoro meidän Tommille. Tommi vastaa agenttialustan pääkehityksestä. Tämä on pääkehittäjä. Tommi, ole hyvä. Kiitokset Matti. No niin, mahtava homma päästä vihdoin esittelemään, mitä me ollaan tässä työstetty viimeiset 4 vuotta. Mehän lähdettiin ratkaisemaan semmoista ongelmaa aikoinaan, kun miten 2 järjestelmää saadaan mahdollisimman tehokkaasti keskustelemaan keskenään, ja rakennettiin siihen ratkaisu. Ja tehtiin sitä ensimmäinen versio, toinen versio, ja sitten tuli tekoälyt mukaan. Me yhdistettiin siihen meidän ratkaisuun se, että kuinka asiakkaiden näihin tietoliikenneongelmiin, viestintäongelmiin voidaan sitten tuoda tekoäly myös mukaan siihen prosessiin. Ja tässä näkyy tämä meidän 3. sukupolven tuote. Tässä me tämmöisillä laatikoilla hyvin perinteisellä tavalla pystytään tuomaan erilaisia moduuleita, miten tätä viestintää, miten tätä prosessia ratkaistaan. Mutta tässä on niinku merkittäviä ongelmia. Ja vähäisin niistä ei ole se, että tämä on hyvin tämmöinen tietotekninen ratkaisu. Me joudutaan näiden palikoiden kanssa värkkäilemään ja rakentelemaan. Ja tässä niinku se perusidea rupeaa pikkuhiljaa häipymään, varsinkin jos se on vähänkään monimutkaisempi se ongelma, mitä pitää ratkaista. Niin me ruvettiin sitten pohtimaan, että mikä voisi olla semmoinen meidän kokemuksen mukaan paras mahdollinen agenttialusta, mitä me itse riemulla käytettäisiin. Niin sitten ruvettiin heittelemään ideoita ilmaan ja tuli tämmöinen hullu ajatus, että mitäs jos me pystyttäisikin tämmöisellä agenttikielellä, omalla kielellä määrittelemään se agentti. Eli asiakkaan prosessi, vaikka että sieltä tulee sähköposti, tarjouspyyntö, katsotaan siitä tarjouspyynnöstä, että minkälaisia tarvikkeita tai mitä siihen ylipäätään halutaan tarjota, ja sen jälkeen vaikka siitä luodaan sitten tarjous, joka menee ERPiin. Ja ruvettiin miettimään tätä eteenpäin, ja se rupesi oikeasti se idea vaikuttaa todella hyvältä. Ja me mietittiin, että miten tämä koko homma, niin mikä olisi se kokonaisratkaisu, joka ratkaisisi kaikki nuo haasteet, mitä me ollaan tässä toiminnan aikana havaittu. Ja mietittiin, että mitäs jos jokaiselle asiakkaalle annettaisiin oma tämmöinen ympäristö, missä heidän agentit pyörisivät. Se olisi tietoturvaa ja lisäksi ei niin kuin äänekkäät naapurit häiritsisi näitä agentteja. Sen lisäksi, mitäs jos joka ikinen agentti olisikin tämmöinen todella tehokas oikeastaan ohjelmistoympäristö. Tähän mä konkretisoimiseksi toin tähän tämmöisiä tarvikkeita, mitä kaapista löytyy. Ja mitäs jos sillä agentilla olisi käytössään todella tehokas moottori, millä tätä agenttikieltä ajettaisiin, ja hajautettua laskentaa. Tässä on meidän agenttilaatikko. Ja mitäs, jos meidän agentilla olisi jokaisella agentilla oma tietokanta ja pysyväismuisti, mihin se agentti voisi tallentaa niin sekä omia asioitaan, plus sitten esimerkiksi sun dokumentteja, ja sieltä se voisi hakea vaikkapa vastauksia niihin kysymyksiin, että miten joku tietty laite vaikka asennetaan, kaikista näistä asennusohjeista. Sitten agentilla luonnollisesti pitää olla tämmöistä työmuistia ja erittäin voimakkaat tekoälytyökalut eri valmistajilta, todella hyvät viestintäyhteydet, sähköpostit, tekstiviestit, puhe ja kaikki yhteydet erilaisiin järjestelmiin, muun muassa ERPiin. Ja sitten tämä agentti määriteltäisiin tällä omalla kielellä. Ja se kuvaus laitetaan sitten pyörimään kuhunkin agenttiin.
Ja tässä olisi meillä sitten tämä agentti. Mitäs jos meillä olisikin tämmöinen ympäristö? Meillä on ilo esitellä se teille tänään. Ja me ollaan nyt sitten tällä meidän uudella agenttiympäristöllä, joka näkyy tässä, määritelty Karin ja Aatun liikkeelle. Aatu, joka on Doksin liiketoimintajohtaja, Kari, joka on ERPin liiketoimintajohtaja, on nyt perustanut uuden rakennusyrityksen Karin ja Aatun liike Oy. Ja meidän AI-tiimi nyt on rakentanut tässä Karille ja Aatulle 14 erilaista agenttia niin, että me voidaan automatisoida heidän tämmöisiä rutiiniasioitaan ja tuoda niin kuin merkittävää tehokkuutta Karin ja Aatun liiketoimintaan. Ja Kari ja Aatu on semmoisia henkilöitä, että he on niin kuin paljon viettää aikaa autossa, ja nimenomaan Kari ja Aatu on pyytänyt meitä nyt toimittamaan semmoisia agentteja, että ne voi sitä liiketoimintaa tosi joustavasti ja hienosti pyörittää vaikka autosta käsin silloin, kun kädet on ratissa. Ja nyt Aatu, ole hyvä. Kiitos Tommi. Ja me tosiaan Karin kanssa perustettiin tämä meidän remppafirma, ja ihan aluksi me otettiin Doksi käyttöön tietenkin. Ja mitä me meidän Doksilla tehdään, niin me kentällä täytetään erilaisia raportteja puhelimella, esimerkiksi työmaapäiväkirjoja, työvaiheilmoituksia ja huoneistotarkastuksia. Ja tämä Doksi toimii niin, että meillä on täällä tämmöinen täyttäjän näkymä puhelimella, mihin me täytetään erilaisia tietoja. Ja täällä meillä on monivalintoja, tekstikenttiä ja voidaan suoraan ottaa puhelimen kameralla sitten kuvia tähän tyyliin. Ja nyt näistä kaikista tiedosta, mitä tähän täyttäjän näkymälle laitetaan, niin näistä muodostuu sitten PDF-tiedosto, joka sitten voidaan jakaa asiakkaalle. Kokeillaanpa nyt, että pystyisikö tämä meidän uusi agentti tekemään tuo dokumentin täytön meidän puolesta. Hei, olet soittanut Karin ja Aatun liike Oyn agentille. Kuinka voin auttaa? Morjesta. Pitäisi täyttää työvaiheilmoitus tuohon Appitilat Oyn tuohon työmaalle, ja meillä on työvaiheena semmoinen, että ollaan purkutyöt just saatu tehtyä, kuskattiin nuo jätteet kaatopaikalle ja seuraavaksi pitäisi sitten pohjatyöt ja pintatyöt tehdä. Selvä. Tehdään työvaiheilmoitus Appitilat Oylle. Nyt tarvitsen muut tiedot. Ensimmäiseksi, mikä on työmaan vahvuus tällä hetkellä? No, meillä on 1 työjohtaja siellä ja 5 työntekijää. Hyvä. Eli kirjataan työmaan vahvuudeksi 1 työnjohtaja ja 5 työntekijää. Seuraava kysymys. Onko työturvallisuuskatselmuksia pidetty? Jos on, niin kuinka usein? No, kyllä me joka maanantai-aamu palaveri ollaan katsottu sitä työturvallisuustilannetta. Hyvä. Eli kirjoitetaan, työturvallisuuskatselmukset on pidetty joka maanantai-aamu. Nyt minulla on kaikki tarvittavat tiedot. Teen työvaiheilmoituksen heti. Työvaiheilmoitus yritykselle Appitilat Oy on luotu onnistuneesti. Kaikki on nyt kunnossa. Jes, kiitoksia. No niin, katsotaanpa nyt tältä tietokoneelta, että tuliko sinne oikeaan tarjoukseen tai oikean tilauksen alle nyt tuo työvaiheilmoitus. Täällä mulla on Appitilat Oy tilaus ja dokumentit välilehdellä meillä näkyy nyt tämä työvaiheilmoitus. Ja siellä näyttää olevan nuo tiedot ihan kohillaan tällä PDF-tiedostolla ja tällä täyttönäkymällä, niin sehän on agentti konkreettisesti täyttänyt tänne näitä tietoja ja näitähän tarvittaessa pystyisi tästä vielä muokkaamaan. Me ollaan myös lisäksi tehty tänne Appitiloille näitä huoneistotarkastuksia. Ja tämä huoneistotarkastus on tämmöinen aika pitkä dokumentti, jossa tarkistellaan paljon eri asioita ja täällä on myös joitakin huomioita. Niin katsotaanpa, osaisiko tuo agentti tehdä jotakin yhteenvetoa näistä huoneistotarkastuksista. Tuskin osaa. Testat. Jos se vielä vastaa mulle. Terve. Miten voin auttaa tänään? Morjesta, morjesta. Me ollaan tuonne Appitilat Oyhyn tehty huoneistotarkastuksia. Niin voisiko tehdä ihan lyhyen yhteenvedon, että montako huoneistoa ollaan tarkastettu ja onko siellä ollut mitään puutteita? Tässä lyhyt yhteenveto. Yhteensä 12 huoneistoa on tarkastettu.
Kaiken kaikkiaan on käyty läpi 664 kohtaa, joista 5 on todettu olevan epäkunnossa. Tämä tarkoittaa noin 0,9% kaikista kohdista. Eniten puutteita löytyi WC:stä ja keittiöstä, muun muassa ovista, saumauksista ja WC-istuimista. Okei. Pystyisikö tekemään näiden puutteiden perusteella tarjouksen Easoftiin? Selvä. Luon nyt tarjouksen. Hetki. Tarjous numero 28 luotu onnistuneesti asiakkaalle Appitilat Oy. Tarjouksessa on mukana keittiön välioven uusinta huoneistoon A10, WC:n oven lukonvaihto huoneistoon A3 sekä muita tuotteita. Jos haluat nähdä tarkemmat tiedot tai lisätä jotain, niin voimme käydä niitä läpi. Kiitos. Palataan asiaan. Moro. Kari, tuliko sulle tekstari? Mulle tuli tekstari tänne, että EASOT AI-agentti on luotu uuden tarjouksen. Mennäänpäs kahtamaan, miltä tarjous, löytyykö se EASoftista. No niin, täältä EASoftista kaikki tarjouksesta, niin löytyy uusin tarjous Appitilat Oylle. Tarkistetaanpas tuo tarjous. Tänne on lisännyt 5 riviä. Huoneistot on merkattu, missä huoneistossa ne on. Hinnat näyttää olevan kohdalleen. Katsotaanpas tulostus, miltä näyttää. Tulostus näyttää ihan okolta. Ja muuta kuin lähettää. Lähetetäänpä tämä asiakkaalle tästä ja otetaan tilausta. Toinen meille ongelma on semmoinen, että meillä on toimituskalenteri tehty erilaisia resurssointeja, niin kysytäänpä löytyykö sitä jotakin ongelmaa, niin mäpä soitan agentille. Onkohan se jo lähtenyt pois töistä? Katsotaan. Ei. Olet soittanut Karin ja Aatun Liike Oyn agentille. Kuinka voin auttaa? Mulla on ensi viikolla tietty määrä tilauksia, niin onkohan mulle kaikki asbestipöytäkirjat täytetty niin? Selvä. Tarkistan heti asbestidokumentit. Odota pieni hetki. Tässä olisi raportti. Teillä on 2 työmaata, joista yhdestä puuttuu asbestidokumentti. Tilaus numero 9, asiakas Kari asiakas, toimituspäivä 4. marraskuuta. Toisesta tilauksesta numero 11 dokumentti on kunnossa. Jos tarvitset lisätietoja tai haluat lähettää raportin sähköpostiin, kerro vain. Joo, lähetäpä sähköpostiin raportti. Selvä. Lähetän raportin sähköpostiisi. Hetki. Raportti lähetetty osoitteeseen kari.vasalampi@easoft.fi. Loistava juttu, moro. No niin, mennäänpä katsomaan, löytyykö täältä sähköpostista tarjous. Asbestipurkutyötilausten yhteenveto, niin täällähän näkyy, että tilaukset ja miltä tilaukselta puuttuu asbestidokumentti. Nyt kato, tänne on tullut lisäksi osa luetteloa koskee ensi viikon tilauksia. Niin mulla on näköjään ensi viikolla 3 tilausta ja tämmöiset osat mun pitäisi näköjään olla. Se on summannut nämä yhteen, näkee mille tilaukselle menee mitäkin. Onpa helppo mennä katsomaan autosta, että löytyykö muuta autosta nämä, vai pitääkö hakea tukusta. Katoppas, agentti soittaa, vastataanpa mitä. Hei, tässä Karin ja Aatun agentti. Mitäs sun päivään on mahtunut tänään? Tässä tuusattu niin kuin kaikenlaista. Joo, selvä. Hyvä. Ai niin, just huomasin, että et ole vielä kirjannut tämän päivän tunteja tilaukselle 11 Kalle Mallikas. Asennustyöltä puuttuvat tunnit. Muistatko kuinka monta tuntia siellä tänään työskenteli? Mä olin siellä 5,5 tuntia. Aivan mahtavaa. Kiitos. Kirjaan sulle 5,5 tuntia tilaukselle 11 asennustyöhön. Kiitos paljon. Mukavaa päivänjatkoa. Moro. On tämä kätevä juttu, kun se muistaa huolehtia mun tuntien kirjauksestakin. Kyllä, ihan loistava. Kiitoksia Tommi, kiitos Aatu, kiitos Kari. Nyt me on tässä esitelty muutamia agentteja, millä me palvellaan tätä Aatun ja Karin Liike Oyn toimintaa. Ja näitä agentteja tietenkin voidaan rakennella erilaisia. Se, mikä yhdistää näitä agentteja, niin on se, että me pystytään tekemään niillä viestintää, me pystytään puuttumaan poikkeamiin niillä, me voidaan tehdä hakutoimintoja, me voidaan tehdä tarjouksia, me voidaan oikeastaan tehdä tosi monenlaisia samoja juttuja
mitä ihmiset tekee työssä ja toimistolla. Mietipä, mitä kaikkea sä teet päivittäin siellä tietokoneella tai puhelimella. Kaikessa tässä sulla voi olla agentti apuna tekemässä niitä hommia. Jos sä oot kiinnostunut ottaa Easoftin AI-agenttialustan ja agentit käyttöön ja ottamaan ne hoitamaan sun hommia 24/7, niin nyt on se mahdollisuus. Tää on nyt ulkona ja livenä. Ei muuta kuin otat yhteyttä Easoftiin ja laitetaan hommat käyntiin. Kiitos kun olit mukana. Ollaan yhteyksissä.